Moikka. Tänään olisi tarkoitus rupea tätä Brevistä taas duunaamaan. Viime kerralla jäätiin siihen kontin eristykseen ja nyt olisi tarkoitus noi virtakaapeli vetää tuon konehuoneen puolelle tuonne taakse asti ja sitten tehdä akulle oma teline ja kiinnitys. Mutta mennään tähän itse videopariin ja katsotaan miten edetään tässä vaiheelta. Ja mukava, että olet seuraamassa tätäkin videoa, niin mennään videopariin. Mä tulin tänne duunaamaan nyt, että on virtakaapelin piuhat, johdotukset, liitokset, laitetaan rengasliittimet valmiiksi ja kutistesukat ja nylonsukat siihen päälle. Ja tosiaan on sulakepesää, sitten on sulakkeita, uudet akkukengät, koska tuossa Japski-mallisessa akussa on semmoiset kapeat kengät, niin laitetaan tommoset uudet sinne. Sitten meillä on näitä rengasliittimiä. Tässä on pari eri pakettia. Tässä on mustalla kutistesukalla ja täällä punaisella. Niin saadaan erotettua ne toisistaan. Sitten meillä on tätä nylonsukkaa. Sitä tulee sitten ympärille. Ja mä duunaan sinne sitten konehuoneen puolelle semmosen niin sanotusti liitoskohdan. Että mä saan sieltä sitten mahdollisesti apuvirtaa otettua. Maadotuksen saadaan maasta ja tosiaan tehdään semmonen plussa kaapelille oma kotelo tai semmonen, että saadaan koteloitu kohta sieltä ja sitten sieltä otettu virtaa. Ja sitten meillä on itse tätä 50 millistä virtakaapelia, niin tätä käytetään sitten siihen, että jos meillä jotain subbaria sinne tulee, niin sitten meillä on kumminkin ihan tarpeeksi paksua kaapelia tiedossa. Mut mennään itse homma pariin ja duunaamaan tätä. Nyt on tää nylonsukka laitettu tähän päälle. Ja tosta siis leikataan vielä ylimääräistä pois. Sitten tosta kuoritaan vähän, laitetaan se rengasliitin siihen kiinni. Puristetaan sellaisella pihdeillä se siihen tiukaksi. Ja sitten kutistesukka tulee tän päällä ja sen liittimen kautta liitoksen päälle sitten nätisti. Niin. Ei muuta kuin sitten sitä kuorimaa ja liitipaikolle ja puristetaan se siihen. Tosta nyt näki vähän, että millä tavalla mä ton liitoksen teen. Kaikki muutkin liitokset mä tuun tekemään ihan samalla tavalla. Ja mä tuun seuraavaksi, mä teen noi loputkin ja sitten mä menen tonne konehuoneen puolelle. Vedetään sieltä sitten tonne sisätiloihin toi plussakaapeli. Ja katsotaan mitä reittiä pitkin se viedään ja sen semmoista, mutta mä menen nyt jatkaa ja palataan sitten auton luona. Elikkäs kädästään nyt läpi näin, että nää on niin ahtaat paikat, ettei tästä mitään videoa muuten niinku aikaiseksi saanut. Eli tuolta johtosarjan läpiviennistä tuotiin toi pluskaapeli. Se menee tuon johtosarjan yhteydessä tuolta moottori takaata. Ja se tulee täältä takaata. Menee tonne startille. Ja sieltä startilta tulee tänne sulakeboksin kiinnityskohtaan on tehty pultti ja tää on suojattu kutistesukalta tuolta alta puolelta alta ja sitten sähköteipillä vedetty vielä ympäriltä ja tohon tulee tuo kuminen suoja ympärillä. Tuossa on toi vanha akun paikka, sieltä toi teline ja akku poistettu ja sitten ylimääräinen maakaapeli. Ja se on käytännössä tän konehuoneen puolelta nyt, mitä on duunattu. Ja ei siinä sen kummempaa. Startilla on vedetty ja seuraavaksi katsotaan tuolta sisäpuolelta, että
mistä kohti ollaan vedetty toi johto sinne takakonttiin asti. Eli konehuoneen läpiviennistä kun tulee, niin se on tuolta, tulee toi kaapeli. Se tulee täältä tonne verhoilun alle. Täällä on tämmönen ura, kotelo, mihin saa johtoa. Se menee tuolta välistä tonne takapenkkien kohdalle. Ja tosiaan tuolta tulee, se menee tosta, tuolta takaata ja se menee tuolta pellin läpi tonne toiselle puolelle. Siinä on tosta konehuoneen puolelta vähän ylimääräistä roinaa, kiinnikkeitä ja johdopätkää ja telinettä ja itse toi pieni akku on nyt sieltä pois. Meillä on toi akku vedetty sinne takakonttiin, mutta se ei ole sinne kiinnitetty, niin tehdään sinne vararengaskoteloon siellä pohjalle semmonen levy, mihin päälle tulee akku ja se kiinnittää runkoa tai sinne itse koteloon. Ja sitten tehdään akulle omat kiinnitykset siihen, että pysyy paikallaan. Ja ei sen kummosempaa, niin mennään itse duunipariin. Joo, eli tosiaan tuossa on tuo vararengaskotelo, niin tonne pohjalle tehdään tuommoisesta puulevystä pohja tuolle akulle, eli siihen tulee akku sitten kiinni ja täältä vedetään semmoset metallipannat, millä saadaan sitten tuo akku kiinnitetty siihen. Aloitetaan siitä, että mä otan pahvista, teen sen muotin, että minkä muotoinen tuo pohja on. Ja sitten sen mukaan sitten leikataan siitä puulevystä sopivan kokoinen pala tuohon. Nyt meillä on se muoto otettu siitä kontista. Täältä mä otan vähän leveämmin, kun tää ei ihan riittänyt tuosta ihan reunoista. Niin mut nyt piirretään se tällä tämmöselle hyllypuulevyllä ja sen jälkeen leikataan se siitä irti. Se on nyt piirretty tohon ja seuraavaksi tuosta kuviosahalla leikataan tuosta viivoi pitkin. Nyt se on tosiaan kuviosahalla tosta leikattu irti ja sit voi vielä hiekkapaperilla nämä reunat vähän tuosta pyöristää. Ei jos sitten tuommoiset terävät joistain kohtiin, niin sit saadaan se hyvin. Ja sit sen jälkeen katsotaan, että miten se soveltuu ihan itse koteloon ja sen jälkeen tehdään kiinnitysreijät ja kiinnitetään toisina pohjaa. Tosiaan nyt toi on tossa ja tällä ei nyt kauheasti mitään väliä ole, kun toi jää tonne alle piiloon. Mutta toi vedetään vielä sitten myöhemmin mustaks, ihan että on vähän paremman näköinen tuolla, mutta ei se millään tavalla esillä ole missään. Ja sitten kiinnitetään tää tonne itse koriin, eli tuolta pellin läpi ja sitten laitetaan sinne ruostumattomasta teräksestä pultit ja mutterit ja suojataan sitten se reijän ympärys vielä. Mutta siitä alustavasti jatketaan. Tuossa on mutteria, prikkaa ja pulttia. Sillä kiinnitetään neljästä kohtaa toi tonne kiinni. Ja sitten akukiinnityksiä. Mulla on täällä tämmös 3 millistä, mikä laatta, teräsvaatta tää onkaan. Niin siitä tehdään sitten, muotoillaan akun yli semmonen sopiva panta ja kiinnitetään sitten tohon levyyn.
Nyt on noin tuolta läpi porattu ja tosiaan just ennen sitä kun noita laittaa, niin katsoo, että ei siltä alta mene mitään kuin poraa, niin mulla siellä ei ole mitään edessä. Eli tulee sitten suoraan tuolta, sitten tonne laitetaan, vertaa vielä suojat siihen ympärille ja sitten prikat ja mutterit sinne kiinni. Siellä on nyt tuota pohjamaalia laitettu. Merkkasin nyt paikat tohon, että mistä porataan läpi ja mihin tulee ne kiinnitykset siihen pannalle. Ja näkyyks tuolla. No, mä otan kohta ton levyn pois, niin siitä tehdään mutka, yli ja sit tonne mutka ja kiinnitys. Tulee pulttikiinnitys ja kiristyy sitten pulttiin vasten, että jätetään sen vertaa vähän lyhkäiseksi sitä peltiä, tai siis pantaa. Että saadaan se kiristetty sinne. Siinä noin kaksi kohtaa. Tää levy mä tein noille pulteille tämmöset syvennykset tällaisella työkalulla. Ja sit saadaan se niinku tasaiseksi tonne. Saa vielä hylsyllä vielä kiristettykin, että sen verran tossa ympärillä tilaa. Ja nyt tänne sopivia pultteja ja kiinnitetään ne. Sitten täältä alhaalta, tänään mä tein kans syvennykset. Täältä tulee laitetaan toi prikka tohon ja toinen myös. Sitten päästään soveltaa sitä pantaa tuohon. Eli nyt meillä on tässä nää pystyssä. Tänne tehdään sitten sillä, että laitetaan tonne mutteri, kiristetään se, niin sitten meidän ei tarvitse tuolta alhaalta työkalulla enää niinku kiristää, kun me lähdetään täältä sitä akkua kiinnittää pannalla. Että tähän tulee sitten mutteri seuraavaksi. Eli tossa nyt pystyssä toi pultti ja tossa, niin nyt seuraavaksi mä duunaan sen pannan tohon, eli käyn taivuttelee ja sitten porotaan kaksi reikää ja saadaan sitten tohon niinku kireeksi. Tossa on nyt vähän mitattu, eli tuolla noin sivut, yläpää, eli akun yläosa on tossa merkattu ja tuolta vedetään rälläkällä, leikataan poikki ja sitten sen jälkeen mä taivuttelen noin. Tästä naputtelen sitten nämä kulmat. Tää kaikki tulee 90 asteen kulmaa. On tää kiinnityspanta tehty tuohon, eli tonne se tulee ihan tappiin asti kiinni ja tänne toiselle puolelle jätetään niinku sitä varaa, eli sitten kun kiristetään, niin se vetää tiukaksi, eli sitten toi akku pysyy tuossa hyvin kiinni ja noin, toi panta on nyt tuossa valmis ja seuraavaksi mä vedän ton pannan mustaksi ja sitten tän aluslevyyn mustaksi ja sen jälkeen kiinnittää se tonne konttiin. Nopee vedin nyt tuohon tommosen yhden kerroksen, sille ei väliä oo, niin se jää kumminkin sinne piiloon. Niin odotellaan, että se kuivuu, niin saadaan se tonne kiinnitetty paikallaan. Eli tonne reikien kohdalle mä laitoin massaa ja sitten kun laitetaan toi levy nyt päälle ja pultit läpi, niin sitten levittyy sinne toiselle puolelle myös, kun kiristetään. Tuolta noin nyt kiinnitetty ja tuolta myös
Siellä on massat hyvin ympärillä. Vittu, täällä rupeaa sataa. Mut joo, tuolla ja sitten akku tonne paikalle. Nyt meillä on tuo alusta tehty, panta tehty, akku kiinnitetty, se on sinne kiristetty, noin on vedetty läpi tuolta ja siitä menee noin johdot. Ja vielä iso kiitos Sipi Sound näistä tarvikkeista. Saatiin tää tehty mallikkaasti. Ja seuraavaksi sitten itse verhoilun noita paneeleita ja sisustan osia kiinni. Ja katsotaan sitten, mitä se näyttää. Nyt on verhoillut aika lailla tuossa paikallaan. No johdot nyt menee tuolta. Pitää katsoa, että saaks ne jotenkin paremmin tuolta vedettyä, ettei ne jää tuolta verhoilualta pullistumaan. Mut ne menee nyt tuolta, se ei haittaa. Tosiaan täällä ei ole nyt keskellä tukemassa sitä muovitasoa, mikä tulee tuohon. Siihen pitää jonkinnäköinen väsä itse, että siinä on se syvennys, ottaa tuohon akkuun kiinni, niin se duunataan siihen vielä. Mut siinä on noin kiinni ja tonne vielä vedetään nippusiteellä tommoseen kiinnikkeeseen. Tää johto tonne paikalleen, niin pysyy ne sitten hyvin tossa. Semmonen se oli. Noin. Nyt sain vihdoin duunattu ton akun kiinnityksen. Se oli jo pidemmän aikaa työn alla. Mutta jatketaan taas Breiviksen parissa. Mietitään, että mitä seuraavaksi sinne tehdään. Se selvii sitten seuraavalla videolla. Ei seuraavalla, vaan sitten kun Breiviksen kanssa duunataan. Mutta kiitos kun katsoit tämänkin videon. Niin me nähdään taas ensi videolla jo. Se on tältä kertaa, morjes.